Ville Rydman, sä oot kokoomuksen kuntavaaliehdokkaana Helsingissä ensi keväänä vaaleissa. Minkälainen on sun mielestä hyvä kaupunki? Hyvä kaupunki on sellainen, joka todella houkuttaa yhtä hyvin asukkaita, työntekijöitä, yrityksiä kuin pääomia rakentamaan metropolia, joka kykenee kilpailemaan kaikista näistä keskeisistä asioista Itämeren alueen keskeisten metropolien kanssa. Mutta se on myös koti. Se on koti ihmisille, jotka haluavat elää turvallista, hyvää, oman näköistään elämää. Ja meidän täytyy kuntapäättäjinä myöskin olla keskeisinä huolehtimassa siitä, etteivät sellaiset negatiiviset lieveilmiöt, joita monissa muissa eurooppalaisissa metropoleissa on nähty, pääse tähän kaupunkiin rantautumaan. Kyllä, juuri näin.